jos siitä tulee semmoista neuroottista, tai että jos ei pääse lokkaamaan peliä, vaikka pelaisikin harvoin, ja sitten se niinku jää oikeasti hiertämään takaraivoon, niin silloin... Tällainen stereotypiana tulee heti vovi mieleen. Mun mielestä ongelmapelaaminen on se, kun ihminen ei pysty pistämään rajoja todellisuuden ja pelin välille. Varsinkin sellaisen niin kuin ikärajoitukset. Nyt tuntuu olevan suuri osa ongelmia näissä peleissä, että varsinkin pienet lapset, ketkä pelaa näitä K18-pelejä. Ongelmapelaamisesta tulee heti mieleen se tietty, että istuu siellä kotoon ja ei lähde oikein mihinkään, ei oikein sosiaalisoi. Ja mun mielestä on tosi harmista, että se saattaa johtaa siihen. En omasta lähipiiristä en tunne. Se, että jos ihminen on koneella paljon, se ei tarkoita, että se on sitä ongelmaa pelaamisen kanssa. Se, että niin kauan kun se itsestä pystyy säännöstelemään, eikä sitä ole semmoista addiktiota, että nyt ei ole niinku vaihtoehto, että on pakko päästä pelaamaan. Mulla on ollut moniakin kavereita ongelmapelaajina, mutta tällä hetkellä on asiat muuttuneet niin paljon, että ne on saaneet työpaikan ja vähän niin kuin elämänsä kuntoon. Että se pelaaminen on vähän niin kuin ollut pelkkä stressinpurkuväline, että se ei ollut itse se pelaaminen ongelma. Joo, parisen kaveri on ollut silleen, että ne on aluksi niin kuin ehkä harrastanut vaikka skeittaamista, jonka jälkeen löysi sen tietyn perus, mitä kaikki tietää, World of Warcraftin. Ja sen jälkeen sitten on monta vuotta tultu, sit mä nyt niinku putkeen vaan himos istuttu. Sosiaaliset suhteet ja kaikki muut on mennyt ihan päin pielään sen takia. Enemmän on kuullut semmoista kausista. Että on ollut semmosia kausia, että on ollut vaikka jotain morkkista ja sit on vaan ollut istunut himassa ja pelannut. Varmaankin ne esimerkiksi, joilla on aikaa semmoiseen, tai kellä ei valmiiksi vaikka ole mitään semmoista. Jos on semmoinen tyyppi, joka ei kauheasti ole harrastanut mitään, niin sitten se on helppo siitä poimia vaan harrastus, kun se ei sinänsä vaadi sillä tavalla mitään. Epäsosiaaliset ihmiset on yksi erittäin iso tekijä tällaisissa tapauksissa. Sitten on myös esimerkiksi just ne hiljaisen kotoon istuvat, joilla on paljon kavereita. Kyllähän se tietokone on vähän sellainen, että kun siinä on loputtomasti tekemistä, niin siihen herkästi niin kuin jumittuu. Ja sitten pitää itsensä siitä vähän niin kuin kammeta ylös aina välillä. Mutta jos sitten jotenkin puuttuu se semmoinen haluu kammeta itsensä ylös, niin... MMOthan on vähän niin kuin tehty sen takia, että ihmiset maksaisivat niitä kuukausimaksuja niin semmoisiksi, että niitä on vähän pakko jatkaa sitä pelaamista, koska sitten menee rahaa hukkaan. Ja ilmaisissakin MMOissa on tämmöisiä, että menettää jotain in-gamea, niin kuin jotain in-game-omaisuutta tai muuta tällaista. Aika paljon tommoset, missä isolla porukalla täytyy nämä MMORPG, että siellä on monta ihmistä puhaltaa samaa hiileä, niin totta kai siinä menee paljon enemmän aikaa, että sun täytyy olla siellä sitten tiettyyn aikaan ja hoitaa se homma sitten, pääsee porukalla eteenpäin. Et sitten tietenkin tämmöiset yksin peliperiaatteessa, niin räiskinnät, niin niissähän nyt voi pelailla puoli tuntia ja lähteä menemään ja ketään ei kiinnosta enää. Varmaan se on siinä erittäin paljon, että pääsee eläytyy siihen niin kuin omaan maailmaan, pääsee siellä kehittämään omaa hahmoa. Se pystyy roolipelaamaan, löytää toisia ihmisiä, jotka on koko ajan vaan niin kuin koneen ääreen pelaamassa. Se on niin kuin, että sulla on virtuaalisia suhteita, kaikki menee virtuaaliseksi, parisuhteetkin ehkä niin kuin äärimmäisissä tapauksissa. Itse olen hyvin paljon oppinut kirjoittamaan ja puhumaan englantia, koska on joutunut kommunikoimaan sillä kielellä. Niin kuin, se on oikeastaan se pääkieli, millä kommunikoidaan. Kyllähän se periaatteessa noissa MMORPG:issäkin niin on aika paljon opettanut sitä paikkaa siinä ryhmässä. Joo, kyllähän semmosia tulee aika useastikin, että välillä siihen vaan uppoutuu niin paljon ja sit huomaakin. Ja sit sen aamulla tajuaa, kun ei oikein jaksa nousta sieltä sängästä, mutta sit on vaan pakko tehdä se, kun sä oot itse sen mokannut. Kyllä niitä on ollut kanssa, että se on välillä joku uuden peli, kun sitä käynyt ostamista tai muuta, niin sitten on huomannut, että, jaha, että nyt on tässä taas mennyt yksi päivä tähän näin ja katsoin, että on mennyt yksi viikko tähän näin. Että ei se nyt ihan näin voi mennä, että sitten se on vaan pitää itse saattaa niskasta kiinni ja ylös ja ulos.